ei tarvitse jäädä odottamaan laukautta. No on laskettu seppeleitä tuonne tästä. Joo. Oma vapaaseen tahan. Entäs sitten ulkopiirin puuhakkeet? Vai niin sulla on pistä. Niin ja sitten... Niin... Siitä tulikin mieleen. Se hänen esittely, joka meille sotilaatana palveli hyvin. Grupper överallt! Stå! Vänster, omvänden, eder! Gevär för fot! Lediga! Tervetuloa kaikille Lainsanaa-päivän ohjelmasta. Näiden alkusanojen jälkeen kunnanvaltuuston puheenjohtaja Jaakko Pukkisen muistopuhe. Tämän jälkeen muistoseppeleen lasku. Ja seppeleen laskun jälkeen lasketaan kynttilä. Ja jos on halukkaita kynttilälaskijoita, niin siinä vaiheessa voisi laskea. Sen jälkeen ammutaan kunnialaukaus. On Napuan taistelun 310-vuotispäivä. Julma päivä Suomen ja erityisesti alueen historiassa. Taistelu ja sen jälkeiset tapahtumat niitti alueelta kokonaisia ikäluokkia, ehkä jopa sukupolvia. Jäljelle jääneet pakenivat metsiin, usein vain tullakseen löydetyiksi. Täydellinen katastrofi ja tuho, jota alueella nykyisin asuvan on vaikea käsittää. Mutta kuten nähdään, ei niin täydellinen tuho, etteikö sitkeä kansa olisi siitä noussut. Kuten muistomerkin tekstissä lukee, elpynyt isänmaa pystytti patsaan muistoksi isien uihokkaiden. Maa on elpynyt, mutta meille on jätetty myös velvoittava esimerkki. Meillä on velvollisuus myös muistaa. Tänään erityisesti me muistamme Napuan taistelun ja jälkivuosien uhria ja kiitämme niitä, jotka sitkeydellään nostivat kansan takaisin jaloille. Arvoisat Napuan taistelun muistopäivän osallistujat. Avaaja jo melkein vei puolet puheesta, mutta katsotaan mitä tulee. Tässä vuodattivat verensä Isonvihan aikana maanantaina, siis huomatkaa maanantaina, helmikuun 11. päivä 1714 Suomen viimeiset vartijat kuolevaa maatansa puolustaessaan. Elpynyt isänmaa pystyi tuon takana olevan patsaan muistoksi isien urokkaille. Tuo teksti on jos oikealla puolellani olevassa kivitaulus ja toinen tähän patsaan viereen tehty taulu tässä vasemmalla on seuraavalla tekstillä. Me tuumaakaan horjahtaneet velvollisuuden ja isänmaan rakkauden tieltä, vaan kaadoimme paikallemme lähes viimeiseen mieheen, jättäen tuleville polville perinnöksi velvoittavan esimerkkimme seisoa kovina aikoina isänmaan puolesta, niin kuin me täällä kentällä seisoimme, sekä tarvittaessa kaatua viimeiseen mieheen, niin kuin me täällä kentällä kaaduimme. Tällä alueella historia on ollut kova. 1920 tämä patsas pystytettiin tähän taustalle ja nämä tekstit muotoiltiin sitten näihin kiviin. Niin, hyvät kuulijat, kysymys on suuresta Pohjan sodasta ja myöskin Isonvihan ajasta.
Suuri Pohjansota käytiin 1700-1722 ja Iso viha 1714-21 ja tuo Pohjansotakin 21 loppuun. Ruotsi-Suomen kuningas Kaarle 12 pyrki laajentamaan valtakuntaansa 1700-luvun alkuun tultaessa. Hyvän alun tällä loi Narvan taistelun suuri voitto 1700, siis 14 vuotta ennen Napoleon taistelua. Tämä käytiin venäläisiä vastaan. Seuraavaksi hänen sotaretki suuntautui Keski-Eurooppaan, Venäjälle ja Ukrainaan. Kultavan taistelussa 1709 Karoliinien armeija koki suuren tappion Pietari Suuren joukkoja vastaan. Tuon taistelun sanotaan päättäneen Ruotsin suurvaltakauden. Tuossa Napuen taistelua edeltäneessä sodassa venäläiset välttivät suoraa taistelua ja käyttivät sen sijaan poltetun maan taktiikkaa. Siis huomioikaa 1009 vuotta oli tuosta Narvan taistelusta kulunut. Vuosia aina käytettiin valmistautumiseen. Viimeinen suuren Pohjansodan kenttätaistelu käytiin täällä Napue ja Lauroan alueella. Tuon jälkeen venäläiset tuhosivat Kyrönmaan ja suuren osan Pohjanmaata Ison vihan aikakausille alkaen. Karoliiniarmeija oli vielä sotaretkellä 1718-1719 Trondheimissa ja joutui tuhoisaan vetäytymiseen tunturien ylitse. Uudenkaupungin rauha päätti siis tämän Pohjansodan ja Ison vihan 1721. Napuen taistelu on Suomen sotahistorian tunnetumpia. Ruotsin suurvaltakauden päättäneen suuren Pohjansodan taisteluista on vain kaksi sitä maineikkaampia, Narva ja Pultava, mutta me täällä Isossa Kyrössä ollaan juuri Napuen taistelun juurilla. Missään taistelussa ennen Tamperetta 1918 ei niin moni suomalainen kaatunut. Mitä sitten 310 vuotta sitten tapahtui? Napuen taistelusta on nyt kulunut tuo 310 vuotta. Napuen taistelu oli selkeästi alivoimaisen Ruotsi-Suomen viimeinen yritys pysäyttää Venäjän eteneminen Suomessa. Suomen armeijan ylipäällikkö kenraalimajuri Carl Gustav Anfeld joukot oli puutteellisesti varustettu, lisäksi niiltä puuttui rahaa ja nälkäkin uhkasi. Ruotsista ei sotilaallista apua ollut saatavilla, ja taistelu toteutettiin paikallisin joukoin, alivoimalla. Tästä johtuen nostavain talonpojatkin otettiin mukaan joukkoihin, ja lähipitäjien kaikki taistelukykyiset miehet kutsuttiin aseisiin, mikäli aseita yleensä oli tarjolla. Anfeldin joukot muodostui noin 5500 miehestä. Vastassa oli noin 11 000 miestä käsittävä venäläisjoukot. Niitä johti kenraaliluutnantti Galitzin. Siis tällä alueella oli lähes 20 000 sotilasta miehistöä. Helmikuun 19. päivä 1714 kovas pakkasessa paksus lumes käydyssä taistelussa kaatui noin 1500 venäläistä ja noin 3000 suomalaista sotilasta. Suomalaisten joukossa kaatui noin 1000 lähiseudun puolustajaa, näiden pitäjien ja kylien miehiä, nuorempia ja vanhempia. Tämä Napuen taistelu käytiin raalla tavalla. Sotilaat kävivät toistensa kimppuun kivääreineen, pistimineen, miekkoineen isokyläisellä peltoaukealla tuolla edessäni ja tiedon osan takana. Voitokkaan taistelun jälkeen Ison vihan aika, siis 1714-21, venäläisille kuului ryöstely ja raiskausoikeus. Kaikki arvotavara otettiin ja talot poltettiin, joskus jopa isäntineen ja emäntineen. Venäläiset miehitysjoukot ryöstivät, kiduttivat ja murhasivat suuren osan Kyrönmaan siviiliväestöä. Lapsia ryöstettiin orjiksi ainakin 151. Kalervon mieltykuvaa eräs artikkelissa lasten vientitapaa. Köysis kiinni ja hevoseen kiinni. Erittäin raakaa. Kaikki eivät tätä kestäneet. Perimätiedon mukaan Kyrönjoen vesi oli 2 vuotta juomakelvotonta. Taistelukenttäkin jätettiin viljelemättä, kunnes pappi kehotti ottamaan maan uudelleen käyttöön. Sitä voittoa venäläisille ei haluttu antaa. Taistelun jälkeen venäläiset autioittivat Iso-Kyröä niin, että vain vanha kirkko jäi kasakoille kalliiksi ja Mäkiluoman taloon tuli sotasairaala.
Lisäksi venäläisjoukolla oli ohjeet tuhota Pohjanmaallakin laajoja alueita. On mahdollista, että venäläiskasakoilla oli kalavelkoja niistä tuhoista, joita Ruotsin kuninkaan joukot olivat muutamaa vuotta aiemmin aiheuttaneet kasakoiden kotiseutuja sivunneella Venäjän sotaretkellä. Napuen taistelun aloittama iso viha venäläismiehityksen kohteena olemisessa jatkui siis 7 vuotta Uudenkaupungin rauhaan saakka. Kirkonkirjojakin poltettiin ja kirkkoherra joutui pakenemaan Ruotsiin ja kirkonkirjojen pito Isossakyrössä alkoi sitten 1725 uudelleen. Arvoisat kuulijat, lehdestä katsoin, että muistopuheen tai otsikko oli tälle puheelle muistopuhe. Jos edellä oli historiatietoa Napuen taistelut siihen johtaneista syistä ja taistelun kulusta sekä sen jälkeisistä asioista, ainakin niiltä osin, mitä itse tutkimalla mediaa, sosiaalisen median tai tietokoneen kautta löytyy ja kirjoista. Se, että tänään täällä ollaan, niin jos sanoin, että omaa puhettani paremmin Napuen taistelun sanomaan nykypolville siirtään paikallinen Napuen perinne ja tyki. Tämä tykkiryhmä, joka on muodostettu vuosia sitten, on osaajajoukko, joka on erittäin tärkeä roolissa tässä perimätiedon siirtämisessä. Tällä alueella tapahtuneista asioista pystyvät kertomaan todellisesti niille koululaisille ja eri ryhmille, mitä täällä on tapahtunut. Toki videokuvaa ja muuta tekstiä ei sitä välttämättä ole, mutta aikalaisten kertomia ja siirtämiä nämä on tärkeitä asioita, että tämä konkreettisuus näkyy. No karoliinipuvut, jotka on heillä päällään, niin on karoliiniarmeijan sellaisia pukuja, joita siinä Napuen taistelun aikana karoliineilla oli. Eli kyllä autenttisessa tilanteessa ollaan. Toisena paikallisena toimijana Napuen mamsellien perinnetty tuo osaltaan historiaa tietoomme ajalta, josta on todellakin syytä jakaa tietoa. Napuen taistelun perimätieto on tärkeää. Oletteko muuten huomanneet, että mitä yhtäläisyyksiä nyt käytävään Ukrainaan kohdistuvaan hyökkäyssotaan on? Ihmishengen arvo, raakalaisuus, sodan oikeutusta haetaan siellä nytkin mitä erilaisimmilla syillä. Ihmishenki ei ole minkään arvoinen ja oikeaa tietoa ei jaeta. Napuen taistelun perinteeseen kuuluu tiedon jakaminen niin, että kaikki tiedämme ja tunnemme historiamme. Tämä nykyisten tiedonvälityskanavien kautta on mahdollista, mutta myös tärkeämpää, koska informaatiosodassa vaikutetaan vain oikealla tiedolla ja medialukutaidolla. Arvoisat läsnäolijat, kenraali Ehrnrooth sanoi aikanansa klassiset ja välillä jo ajassamme himmenneetkin sanat. Kansa, joka ei tunne historiansa, ei voi rakentaa tulevaisuutta. Historian merkitystä emme saa unohtaa viime vuosisatojen ajalta. Kansojen rakentumisessa, yhteiskunnan kehittymisessä ja oman vapauden sekä itsenäisyyden saannissa, vaikka nyt ollaankin Natossa, niin historian ymmärtäminen ja tietäminen on erittäin tärkeää. Suomen itsenäisyydestä alkoi oman kansamme ja yhteiskuntamme voimakas rakentuminen ja kansallistunto. Omaa riistettyä kieltä otettiin takaisin ja suomalaisia nimiä annettiin taas lapsille. Suomalaiset ovat esimerkillisesti rakentaneet maansa, armeijansa, terveyden ja sosiaalihuollon. Kun kansa itse päättää kohtalostaan, se myös vastaa seuraamuksista. Mutta kun kansa muistaa orjuuden historiansa, ei siitä koskaan tule uudestaan orja. Löydät kiitokseni vapaasta isänmaasta meitä edeltäneille sukupolville. Himmetä ei muistot koskaan saa. Turvallista Napuen taistelun vuosipäivää. Kiitoksia. Truppen! Skildra! Gevär! Napuen taistelun 1714 uhrien muistoa kunnioittaen Isonkyrön kunta, seurakunta ja kansalaisjärjestöt.
Truppen. Med fot. Gevär. Truppen gör er klara för salutering. Ammutaan kunnialaukaukset. Montako tulee? Tuli 2. Presentera eder musket. Gör er redo att ladda. I handgevär. Öppna fenpannan. Torka av stålet med tummen. Torka av fenpannan. Fyll fenpannan med krut. Kuninkaallinen Pohjanmaan rykmentti, kunnianlaukaus kaatuneiden muistoksi. Lägg an i luften! Fyr! Bräck av! Gevär för fot! Lediga! Kiitos paikalla olleen. Saara tulee. Mene pian Marvelia. Lähdetään kotiin. Tuu tukkaan. Truppen, presentera era musket! Vaxlan, för! Med vändning, höger, om! Överallt! Marsch! Först! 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 Oli pakko vähän päästä.